Tervehdys! Olympialaiset ovat päässeet täyteen vauhtiin ja hyvä niin. Nyt kun kiekkoilijatkin miesten puolella ovat leijonat aloittaneet ja Mörkö on päässyt putkasta. Free Mörkö-kampanja tuotti nopeaa tulosta ilman, että urheiluministeri Antti Kurvisen täytyi sankarillisesti lähteä Pekingiin lyömään kiinalaisille nyrkkiä pöytään. Mutta aikataulut ovat tuottaneet yllättävän ongelman suomalaisille työpaikoille, nimittäin aika monessa paikassa on hiihtojen takia jouduttu kieltämään Yle Areenan käyttö. Nimittäin on käynyt niin, että työpaikkojen firmojen internetkapasiteetti paukkuu niin, ettei aamukokouksia pystytä etänä enää kunnolla pitämään. Siinä ei nimittäin auta paljon mikrofonien tai kameroiden sulkeminen Teamsissa, jos puoli kansaa samaan aikaan tuijottaa niillä samoilla vehkeillä jotain niskasia. Suomen NATO-jäsenyyttä ajava Venäjän kampanja näyttää etenevän. Perussuomalaiset vaihtaa ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtajan. Alkuviikosta näytti vielä siltä, että Mika Niikon haparointi saattaisi koitua perussuomalaisille hankalaksi tilanteeksi, mutta vielä mitä? Jussi Halla-ahon paluu parrasvaloihin on ilmiselvästi tuomassa jonkinlaista jämäkkyyttä tähän. Halla-aho on ollut ensi kommenteissaan hyvin tiukka Venäjän suuntaan ja vihellyt myös siihen, että ulkoasiainvaliokunnan vuodot saisivat loppua. Tunnetuin Suomen historian vuoto taitaa ollakin nimenomaan ulkoasiainvaliokunnasta, kun Moskovan välirauhan rauhan ehdot talvisodassa vuodettiin ulkoasiainvaliokunnasta Suomen tietotoimistolle niin, että STT:n päätoimittaja joutui linnaan ja Risto Ryti Moskovassa oli sitä mieltä, että saatettiin muuten menettää Enso eli Svetogorsk tämän vuodon seurauksena. Siinä vähän vuodonmallia, noin niin kuin huonommasta päästä. Suurin into Helsingin ydinkeskustan tukkimiseen mielenosoituksilla näyttää tältä erää hiipuneen, vaikka mielenosoittajien sekalaisista vaatimuksista ei taida olla kovinkaan moni toteutunut. No, ainakin keskustelu polttoaineverotuksesta etenee eduskunnan välikysymyskeskusteluun vielä. Ja koronarajoituksia ollaan tietysti purkamassa kovaa vauhtia. Nyt kun ensimmäisestä Suomen koronatartunnasta on jo 2 vuotta, niin minultakin kysyttiin, mikä on kummallisin asia, mihin olet törmännyt tämän koronan aikana. Ja heti ensimmäisenä tuli mieleen se, että varmaan se, kun ylitin Uudenmaan rajan näyttämällä poliisille kirjastokorttia. Korteista tuli mieleen, että Kela aikoo kuuleman mukaan luopua perinteistä Kela-kortista ja mitä tilalle. No eikös semmoinen ihon alle istutettava siru olisi ihan mukava. Hyvä Suomi!